Mä puhun SAS-makroista, menen ihan perussimpelistä asioista ja pikkuhiljaa menen tarinoimaisesti siihen, että me ajetaan automatisoituja makroja ja luupataan jotain ohjelmanpätkää. Ja mulla on tässä käyttörytmä, mä ajattelin ihan Enterprise Guiden kautta näyttää varmaan tuttu käyttörytmä suuremman osan porukkaa. Ja oikeastaan se, mikä tässä versiossa on erikoista tai erityistä se, että tämä on näitä ympäristöjä, missä mulla on sitten tämä Enterprise Guide käyttörytmä mun muutamaan vaija-ympäristöön. Eli mulla on tuolla toi meidän sisäisen Advanced-tiimin Innovation Labin. Mä pääsin tuota kautta ajamaan koodia tästä guidesta, niin että se lähettää sen sinne Innovation Labiin, tai sitten mulla oli jossain kohtaa tuonne asiakkaalle tehty SAS-vaija demo-ympäristö, niin sinnekin mä pystyn sitten lähettämään tätä koodia. Tai ei muuta, mä pistän tuossa ohjelman päälle, ja nyt sitten tässä tapauksessa tosiaan, kun mulla on tämä vaija-ympäristö tässä, niin mulla on tuolla Innovation Lab on tuolla oletusarvoista, ja se pitäisi olla päällä, niin se koodi lähtisi tuonne vaijaan, yrittää hakea sieltä vaija-ympäristöä ja sinne lähettää sen koodin, mutta tämä nyt haluan vaan ihan tässä työasemalla tätä koodia pyörittelen. Ja mulla on tässä tämmöinen erityisen merkittävä data, mitä mä aina pyörittelen, tämä SAS Helping Cars-aineisto. Eli käydään tuolta, ne ketkä eivät kyseisen dataan ole törmänneet, niin on ihan tämmöinen datasetti, missä on joukko, oliko sitä 450 vai joku melkein 500 kappaletta autoja, siellä on automerkki, automalli, sitten jotain perustietoa siitä, että onko se etuveto, takaveto, neliveto ja hintatietoa ja sitten hevosvoimia ja moottorin koko ja kulutustietoja. Eli tämmöistä dataa mä tässä pyörittelen mun makroissa. Täällä on Origin on Aasia, Eurooppa ja Aasia, eli noin 3 maata, mitä siellä sitten on, ja näiden kanssa mä sitä demoita sitten teen, että mä makroilen sitten noita 3 maata tuossa, tai paikkaa, mistä tämä auto voi olla sitten rakennettuna. Mä oon tässä sitten työllä ja tuskalla on tämmöisen koodin valmiiksi, että lasketaan summaristatistiikkaa tuosta hinnasta, auton hinnasta, kulutuksesta MPG eli miles per gallon, niin sitten hevosvoimista ja lasketaan se autotyypeittäin. Mä pistän sen suoritukseen tuosta param, nyt kun se on print, niin se vie tuon tulostuksen tähän output-ikkuna. Näkyy ihan ok. Eli perustatistiikkaa, eli jos ei mitään muita statistiikkoja pyydetään, niin se pistää lukumäärän keskiarvo, keskiajonnan minimi ja maksimi. No sitten mut tulee tässä analyysin tarpeeseen tosiaan, mun pitäisi ymmärtää se, että tässä on näitä amerikkalaisia, aasialaisia ja eurooppalaisia autoja, niin mä haluan rajoittaa tämän mun analyysin sitten noihin amerikkalaisiin autoihin. Eli sitten mä otan tänne vaan tämmönen simppeli where-ehto. Oikein, kyllä. Ja, eli nyt se on rajoitettu tuohon, mutta pistää sinne vielä ohjetta, että tosiaankin nyt tämä on tuohon rajoitettu noihin amerikkalaisiin autoihin. Mulla on no. Eli mä pistän tuonne tuon USA, eli tosiaankin tuohon on rajoitus, että USA on kyse, ja nyt sitten tämä mun koodi tekee, että tämä rajoittaa nämä, ei nyt ole lukemista muuten näin, mutta tosiaankin nyt täällä on vähän vähemmän näitä autoja ja autotyyppejä, ei ole yhtään hybridiautoja esimerkiksi. Hyvä, no sitten mitä nämä makrot tässä sitten liittyy tähän tarinaan, niin nyt jos mulla on tämä sama koodi, ja mä haluankin sitten tätä samasta koodia sitten ajaa sille eurooppalaisille autoille, niin onhan se pikkasen työlästä, mä rupean tässä joka kohta, missä lukee USA, niin vaihtamaan se Euroopan, niin sen sijaan, että mä rupeaisin koodia kirjoittaa uudestaan, niin mä menen tämmöisen makromuuttujan. Mulla itsellä on semmoinen tapa, että mä pistän aina sen makromuuttujan samalla let käsky, eli let, mä määrään tuolla, että mulla on tuollainen alaviiva origin-niminen makromuuttuja, mulla on aina makromuuttujat alkaa niin, että se on alaviivalla, ja muuten yleensä se muuttujan niminen makromuuttuja, mihin mä viittaan sillä makromuuttajalla, jos nyt sattuu tämmöinen olemaan. Että mä annan sille sen kentän arvon siinä muodossa tässä tapauksessa, missä siellä datassakin on, koska mä teen tuohon tuommoisen rajauksen, eli siihen tulee nyt sitten origin on Europe. Nyt mä menen tähän mun koodiin niin muuttamaan tätä koodia niin, että se osaakin hyödyntää tätä makromuuttujaa. Ja makromuuttujat on tämmöisiä tekstirimpsuja, mitkä sitten SAS-koodissa alkaa et-merkillä, sitten on se makromuuttujan nimi, ja hyvä tapa on pistää se piste perään, että tämä kertoo, että missä kohtaa se makromuuttuja sitten loppuu. Tässä tapauksessa on väliä, kun on vaan tuommoinen yksi nimi tuossa kiinni, mutta jos olisi sisäkkäisiä makromuuttuja, että yksi makro kutsuu toista, joka taas kutsuu kolmatta sisäkkäistä makromuuttujaa, niin silloin tuo piste on tuolla aika tärkeä, että se osaa tajuta, missä kohtaa tuo loppuu tuo makromuuttujan nimi. Ja nyt sitten mä pistän tälle koodiin samaisen makromuuttujan, että missä kohtaa tuo rajaus tapahtuu. Eli tuolla.
Ja toinen, mikä pitää muistaa, on että kun on makromuuttujista kyse, niin nuo hipsut pitää olla tuplahipsuja. Muuten ei toimi, makromuuttu vaatii tuplahipsut. Ja mä olenkin käyttänyt, oikeastaan aina käytän tuplahipsua, että mä olen luopunut kokonaan yksilöhipsuista. Ja nyt kun mä tästä ajan tämän RAN, niin tää ajaakin sitten sille eurooppalaisille autoille. Tuonne tulee titleenkin tuo Euroope. Ja helppoa kuin heinän teko. Ei mun tarvitse nyt, kun mä olen aasialaiset autot, niin vaihtaa tuohon kohtaan tuon Aasian nimen ja taas ajaa. Pistin mikrofonin päälle, käytetään tuota RANia tuolta, niin ei me näppäimissä tekoisi. Ja siellä oli sitten Aasia, nyt tuli myös nämä hybridimuotoiset autot tänne listaukseen mukaan. Eli miten nämä toimii, nämä makromuuttujat ylipäänsä, tässä on niin tämä koodi, kun painetaan juoksevaa ukkelia tuosta, niin tämä tekstirimpsu on tästä lähtenyt SASin kääntäjälle. Ja tämä SASin kääntäjä siinä kohtaa, kun se näkee et-merkin, niin sitten se tajuaa, että hetkinen, että nyt tämä kaveri haluaa käyttää makromuuttujaa, eli sitten se ottaa tuosta et-merkin ja tuon pisteen väliltä tuon tekstin ja katsoo, että löytyykö tuolta makromuuttujen taulusta tuon nimistä makromuuttujaa, ja jos löytyy, niin sitten se heittää siihen sen arvon, mikä sinne on määrätty. Tässä tapauksessa on määrätty let-operaatiolla. On muitakin tapoja määrätä makromuuttujen arvoja kuin tämä, mutta tämä on tämä perusstandarditapa. Ja sitten minulla on tilanne se, että mä haluan tehdä tästä vähän tämmöisen eräajotyyli tai tämmöisen joku viikoittaisen raportin. Eli se, että mä haluan ottaa tuonne listauksena tähän mun tulostusikkunaan, niin mä haluankin johonkin tauluun, pistää tuohon nyt noin, että mä otan tuolta pois ton printin ja pistää tänne sitten ehdoksi, että outputti meneekin johonkin tulostustauluun. Eli olisi tämmöinen idea, että mulla on tämmöinen kuukausittainen rutiini, mikä pitää tässä ajaa. No, tässä tapauksessa se pistää laittaa talteen ja ottaa nyt sitten tänne sitten Car Statistics-niminen taulu. Ja sitten ottaa se eroa, että kun mä ajan nyt sitten aasialaiset autot, niin ne menisivät omaan tauluun, ja sitten kun tulee USA-laiset autot, niin ne menee toiseen tauluun. Niin samalla lailla kuin tuossa aikaisemminkin, ei muuta kuin pistää tänne tuon makromuuttujan, niin nyt taas heittää sitten uuden nimiseen tauluun tuon lopputuleman. Eli nyt kun mä tämän koodin tästä ajan, niin nyt sitä ei tulostu tuonne output-ikkunaan, vaan se menee tuon tauluun. Ja tässä on nyt sitten taulussa nyt sitten nämä summaristatistiikka niistä autoista, mitkä oli noita USA-laisia. Ja toisenkin toi taulu menee tänne workiin. Täällä tuli nyt sitten Car Statistics ja se olikin Aasian vasta menossa, aasialaisesta auto. No, tässä on sitten se, että tämä koodi ollaan tässä kirjoittu aina kerrallaan, että mä uudestaan ajan, niin mä haluaisinkin tehdä tästä sellaisen ohjelman sen sijaan, että mä niin menisin aina tänne uudestaan tuohon kohtaan ja sitten vaihdan tänne tämän USA:n ja sitten taas Euroopan, niin mä haluaisin, että mulla olisi koodinpätkä, mitä mä sitten tässä makrolla kutsun. Eli mun pitäisikin tehdä tästä ohjelmasta taas makrokoodi, mitä mä sitten kutsun makrokutsulla. No näitä sitten taas tehdään niin, että mä vaihdankin tuosta tuonne tämmöisen makro-ohjelmakoodia tai ohjelmaa rupeaa kirjoittamaan, ja olkoon tämän nimi nyt sitten, mulla on joku nimikin, mikä se nimi olikaan? Car Summary. Noin, eli siellä on sitten suluissa annetaan näitä makromuuttuja, mitä tämä koodi tässä käyttää. Ja mulla on tosiaankin nyt tähän koodi on tehty toi origin, eli sitä millä mä rajaan sitä, että minkä alueen, maanosa-alueen autosta on kyse, mutta sen lisäksi mulla on muitakin makromuuttuja siellä. Makrokomento sitten lopetaan sillä, että sanotaan mend, prosenttimet, ja prosentilla taas sitten kerrotaan näistä makro-ohjelmointikäskyistä. Ja tässä tapauksessa mä oon sitten kekannut, että voisihan olla vieläkin yleisempi, että sen sijaan mä vaihdan tässä tätä originia, että mistä maanosasta tai mistä maan alueesta on tässä kyse, niin mulla voisi olla kiinnostus sitä, että mä voisin välillä vähän vaihtaa näitä, että mitkä nämä muuttujat on, mistä tämä perustatistiikka lasketaan. No mä luon tänne uuden nimellä varustetun makromuuttujan, eli tässä tapauksessa mulla on origin on yhtä suuri kuin, niin silloin mä luon makron, jossa mun pitää antaa näille makroille sitten kutsuttaessa nämä arvot origin ja vars näillä nimillä. Jos mulla ei olisi sitä originia tuossa, niin se olisi tämmöinen positionaalinen, anteeksi, jos on mutta USA:lta se on positionaalinen, silloin mä voin sanoa, että mä vaadin aina 2 makroparametria, ja mä tiedän sitten käyttäjänä, että missä järjestelmä ne pitää olla ja missä muodossa ne pitää olla. Eli tässä nyt ei saa sitten missään tapauksessa pistää pilkkuja tuonne väliin, koska silloin tämä koodi menisi sekaisin.
Eli mun pitää tietää, miten mä käytetään vars-muuttuja tässä. No hyvä, tässä koodissa taas sitten tuohon vars-kohtaan, mihin tulee toi variablet, niin tuohon kohtaan tulee uusi luotu vars-makromuuttaja, mikä tuossa makrokutsussa sitten määritellään. Ja nyt mulla on tässä makrokoodi, eli mulla on tuossa makrokoodi, mä luon tässä makron, joka sitten ottaa tietyt parametrit, ja mä tuosta kun ajan, niin ei tapahdu mitään, eikö niin? Ja nyt mä ajoin tuon makron, ja mulle ei tapahdu logiin mitään, ei resultsiin mitään, niin mihinkään ei tule mitään. Eli tämä koodi ei tässä kohtaa vielä lähde mihinkään suoritukseen, vaan mä vasta loin ja määrittelin sen makro-ohjelman. Ja nyt sitten se, miten mä saan ajettua, on se, että mulla on täällä sitten makrokutsu, eli tuota äsken luotua makroa kutsutaan sitten niin, että tuohon pistää prosenttia toi makron nimi. Ja nyt kun täällä on toi origin USA ja sitten nämä makromuuttajat, niin nyt sitten taas ajan noilla parametrit on makro, mikä äsken luotiin. Eli nyt vasta se makro ajetaan. Eli sitä ei ajeta silloin, kun mä sen äsken käynnistin sen makrokomennon, vaan tässä seuraavassa, kun mä kutsun sitä makroa. Tai sitten jos mulla on täällä Aasia, niin nyt sitten saa aasialaisille ja sitten aasialaisesta autosta jo miles per gallonia, niin me halutaan täällä vaikka sitten hevosvoimat. Eli mulla on nyt sitten tämmöinen yleiskäyttöisempi ohjelmakoodi tässä, missä mä voin sitten kutsuta pohjakoodia sitten erilaisilla parametreilla. Tai sitten jos mulla on vaikka sitten se kolmas vaihtoehto on vaikka eurooppalaiset autot, ja niistä mä haluan sitten kuulla vielä sen lisäksi, että montako hevossylinteri niissä on. Nyt kun mä muistan vielä, oliko se noin, ei ainakaan noin, mutta sylinteri. Oli oikein kyllä. Eli mä saan aika yleiskäyttöisen koodin. No, se taas mikä tässä on pikkasen ärsyttävää on se, että jos tämä mulla on tämmöinen yleiskäyttöinen juttu, niin mitä ihmettä, että mä joudun sen kumminkin tuossa koodissa kirjoittamaan ennen kuin mä sen kutsun, niin eihän siinä nyt hirveästi sitten säästä oikein mitään, niin millä mä saisin semmoisen, että mun ei tarvitse makroa tuossa etukäteen niin aikaksi kirjoittaa ja sitten vasta kutsua sen, niin mä haluaisin semmoista, että se olisi niin aina kutsuttavissa. Ja sitten tapahtuu sitten niin, että mä otan tästä kopsu vaikka tänne editoin pikkasen, muokataan vähän erilainen, mä otan tuosta tuon talteen, kopsu, ja sitten mä avaan täällä uuden editorin, program new editor. Ja nyt sitten mä keksin joku tommosen, että car percentiles vaikka. Ja sitten mä teen sinne niin, että tänne tulee prosenttipisteitä P0, sitten onko se muuten P1 vai P0, se on P1 eikä P5 ja P10 ja persenttiili 90 ja P95 ja P99. Ja laitetaan tuommoisia persenttiilipisteitä ja sitten laitetaan nuo datat vielä uuden nimiseen. Ja kikka kuutonen tässä on se, että nyt mun pitää tallettaa tämä ohjelmakoodi, mikä tässä on ihan ASCII-muodossa oleva Notepad-tyylinen tekstirimpsu, niin pitää tallettaa tiettyyn paikkaan. Eli mä nyt sitten tässä kerkannut sen, että mulla on täällä tämmöinen FANS-ohjelmaa varten luotu SAS-formats-hakemisto, ja mä talletan, näkyykö täällä tuolla ikkunassa, näkyy hyvä. Eli mä olen tänne jo kerran tallettanut, mutta uskokaa nyt, että se on näin tehty. Mä tästä treenasin tämän ennen kuin mä tulin tänne teidän eteen esiintymään. Tämä on kerran terestetty, niin nyt ei edes muista kumpi noista oikein. Car percentile tai car percentile, kumminkin toinen se laitettu, talletettu. Ja sen jälkeen mä voin sulkea tämän, tätä mä en enää tarvitse. Mutta jotta mä voin sitä makrokoodia kutsua automaattisesti, niin mun pitää kertoa tälle SASille, että mulla on tommonen automaattisesti käynnistetty paikka, mistä käynnistetään automaattisesti makroja. Ja sen option nimi on SAS Autos, eli nyt kun mä menen tänne, oikein pitääkin olla noin. Katsotaan mikä mun SAS Autos option asetus on, proc option SAS Autos. Eli mikä on mun hakemisto tai paikka, missä noita makrokoodeja voisi olla. Ja mä tuosta klikkaan ja ajan tuon option täältä.
Niin nyt sitten se sanoo, että se on olemassa, mutta siellä on ainoastaan tämmöinen SASin oletusarvoinen SAS-autos hakemistorakenne, missä on näitä kaikkia SASin asennuksen mukana tulevia esimerkkimakroja. Eli nyt ei ainakaan kannata missään tapauksessa sössiä, koska silloin varmaan moni muu asetus, mikä vaatii jotain makroja, mitä SAS on tarjonnut, niin menee sekaisin. Joten mä teen tänne semmoisen option, että se täydentää äsken annettua SAS-autos-optiota. Eli mulla on tuolla toi SAS-autos edelleen. Eli mä sanon, että tämä mun SAS-autos-hakemisto, niin siellä on toi alkuperäinen SAS-autos, ja sitten toi äskeinen paikka, mihin mä sen persenttiili ohjelmakoodin talletin. Eli mä talletin sen samalla nimellä, mikä se makron nimi on. Ja nyt, kun mulla on tuossa toi sanottu, että tuolla on toi automaattinen makrojen kutsupaikka, niin nyt kun mä tuosta kutsunkin tätä car percentiles, näköjään car percentile tuolla USA-nimellä, toivottavasti nyt toimii. Hetken toimii totta kai ja kanssa, muutenhan toi ei ole olemassa. Laitetaan tuolla toi koodi. Tai katsotaan sekaksi niin, että mä en ole sanonut vielä. Eli nyt mä en ole ajanut tätä steppiä tässä vielä. Eli mä sanon, että ajetaan tuommoinen koodipätkä tuossa, niin sanotaan, että makro ei löydy. Invalidi makron kutsu, eli tuommoista makroa ei ole olemassakaan. Ja nyt kun mä sanon, että joo, mutta menepäs katsoa tuonne äsken luotuun hakemistoon. Tuossa on toi optio. Ja nyt taikuri itsekin ajan, että toimiiko tämä. Eilen toimi. Ei, mä oon tehnyt jonkun väärin. Nyt mä sain tämän toimimaan täällä. Tässä on niin paljon tapahtunut, että et varmaan ikinä usko, että tämä ihan oikeasti toimii näin. Eli tosiaankin nyt tuossa kohtaa toi loi sen SAS-autos uudestaan, ja sitten sen jälkeen kun mä ajoin sen Cars Percentan niin kuin aikaisemminkin, niin nyt sitten tuossa kohtaa tosiaankin toi lähti ajamaan sitä Cars Percentasta, mitä mä en ole tässä sessiossa nyt luonut, vaan se on hakenut se suoraan sieltä tuosta hakemistosta, koska tämän makron nimi oli saman niminen kuin se faili, missä se oli talletettu tämä ohjelmakoodi. All right, no olihan toikin ihan ok tietää, että tuommoista voidaan tehdä. No tämäkin on ihan hieno. Nyt mulla on tämmöinen, mun ei tarvitse aina jokaista makroa tässä erikseen luoda tässä mun yhdessä istunnossa, vaan mulla on tapa kutsua tämmöisen meidän tiimin yhteiskäyttöisiä koodeja, mutta sitten mä rupean jurppimaan nyt sitten se, että mun pitää mennä ihan oikeasti käynnistämään erikseen toi USA ja sitten se Aasia ja Eurooppa erikseen, niin mitäs mulla olisikin tämmöinen kontrollitaulu, että mä olen hakenut nyt sitä Car Help-aineistosta niin noi maat tuolta, ja mulla on tämmöinen 3 rivin kontrollitaulu, eli taas mulla on joku tämmöinen editoitava faili, mitä mä voin sitten käydä editoimassa, tehdä nyt vaikka niin, että mä tätä editoinkin tuplaklikkaamalla SAS-taulua, niin mä saan tästä edit-moden päälle, ja sitten tuonne me laitetaan yksi uusi rivi, no käyn eli tuohon, ja insert rows, yksi rivi riittää, ja keksitään, että Kanadassa olisi kans auto tehty. Eli mä otan tuolta, lisätään mun kontrollitaulua, niin mä oon niin mennyt editoimaan, ja tämä voisi olla vaikka auditoitu tämä faili, että kuka tarvoskatsoi jälkeen, että kuka tätä meidän kontrollitaulua on käynyt säätämässä, että miksi meillä nyt yhtäkkiä onkin siellä kanadalaisia autoja kysytään, vaikka nyt on vielä markkinoillakaan, niin sitten näkee, että se on Jussi Varskaisella käynyt. Ja nyt sitten mä käsin tuon edit-moden tuosta pois päältä, nyt sitten mä, piti olla niin, että se tallettaa. Eikö mä sitä tallettanut? Pitääkö lyödä Enteri kerran vai mitä se on? Joo, tai joo. No niin, nyt se pysyy. Ja nyt mulla on luotu tuommoinen kontrollitaulu. Ja mä haluankin sitten niin, että tämä mun makro, missä näitä autopersenttiileistä lasketaan, niin sitä luupattaisiin sitten sen mun kontrollitaulun läpi. No, jotta mä sen saan tietää, tai sen saan aikaisesti, niin mun pitäisi ekaksi tietää sitten, että montako niitä rivejä siinä on. Eli jos tämä on aidosti tämmöinen dataohjautuva, niin mä teen niin, että mä aloitan tämän mun koodi sillä, että mä tsekkaan, että montako riviä tuossa mun kontrollitaulussa on. Ja elegantein tapa tehdä se on näin, että me katsotaan tuosta taulun tämmöistä ohjausosiosta. Eli me ei ruveta laskemaan niitä jokaista riviä. Se tauluhan voisi olla kuinka suuri, no tuskin ohjaustaulu on niin kauhean suuri, mutta tehdään tämmöinen, että sen sijaan, että me ruvetaan mennä dataa läpi, niin me katsotaan tuosta kuvaustaulukkeesta, että tämmöinen AT, mikä tämä attribution, dataset attribution, katsoo NOPS, number of observation, ja tässä on nyt sitten toinen tapa luoda makromuuttoja, eli call symput komento datalauteessa on sama kuin silloin oli se let, mikä oli sitten, missä mä let komennolla sanon, että mikä nyt makromuuttajan sitten toi arvo onkaan.
Eli tästä tapahtuu sama, kun mulla olisi tuolla, että nops, eli makromuuttaja on nops, ja sitten se tulee se 4, koska siinä on 4 riviä siinä ohjaustaulussa. No toinen, mitä mä haluan sitten, niin on se, että mä rupean luuppaamaan niitä rivejä. Eli mä haen tuosta kontrollitaulusta aina sitten sen, että mä menen 1 sinne 5, tehdään nyt tätä makrokoodia. Do, i, on, 1, do. Ja luupataan sitä koodia sitten niin monta kertaa, kun meillä on niitä makrorivejä siinä rivejä siinä ohjaustaulussa onkaan. Eli tuohon makromuuttujaan saakka luupataan. Ja sitten tuossa, mitä mä teen, niin on tosiaankin sitten mä haen tuosta kontrollitaulusta, mä haen siitä sen ensimmäisen, toisen, kolmannen, 4. rivin kunkin kerralla. Eli mulla on täällä kontrollitaulua lasketaan, mennään tuohon iinenteen havaintoon. Eli nyt kun tämä luuppaa tätä makromuuttuja 1 4 tässä tapauksessa, niin tuossa kohtaa se valitsee siitä ohjaustaulusta ensiksi 1. rivin, tekee taas siitä uuden makromuuttujan. Tämä tekee nyt sitten sen, että se lataa tuohon origin makroon sitten sen kontrollitaulussa olevan muuttujan arvon, joka on aluksi Aasia, sitten Eurooppa, sitten USA ja sitten se Kanada vielä viimeisenä. Ja loppuun mä voisin tehdä elegantisti täällä vaikka tämän car percentiles koodin kutsumisen. Eli mä oon nyt vaikka tuohon pistää current origin. Mulla on tämmöinen tapa, että kun mä tuota luuppauksia teen, niin mä sitten tuossa kohtaa logiin kirjoitan, että mikä sen arvo on minkäkin luuppauksen jälkeen. Ja sitten mä sanon, että nyt mulla on tässä tämä koodinpätkä, mitä mä tässä luuppailen, niin nyt sitten tämä räpätään sitten makroksi. Eli samalla lailla kuin aikaisemmin, niin mä teen tästä makro, ja tämän nimi on loop, countries, noin, ja se loppuu tonne. Ja nyt sitten mulla on tässä makro, joka katsoo kontrollitaulusta, monta riviä siellä on, sen jälkeen luuppaa tätä koodia niin monta kertaa, kun siellä rivejä oli 1 4, ja sitten se tekee tuon car percentile tuossa kohtaa. Ja tuohon pitää vielä, hyvä, että kukaan ei sanonut, niin tosiaankin niin sulkee toi do-lause. Ja nyt taas mä ajan, niin mitään ei vielä tapahdu tässä kohtaa, koska mä en kutsu sitä makroa. Eli sitten vasta tämä koodihan lähtee toimintaan, kun mä tuosta otan ton koodin ja kutsun tätä loop macros koodia. Ja nyt sitten tämän pitäisi, jos luoja suo, niin luupataan 4 kertaa se ohjaustaulu, ajaa sen persenttiilit sitten kullekin noista 4 maasta, tai maanosa hyvä, Aasia, siellä on nämä 4 persenttiiliä, Eurooppa, noin persenttiilit, ja Kanada ei näy missään, mutta eipä sinne ohjaustaulussa ollutkaan Kanadaa. Ja logisesti täällä huudetaan, että Kanada on ajettu, Eurooppa, USA, Kanada on ajettu, on löydetty se Kanada sieltä, mutta meillä ei siinä Cars-aineistossa ollut yhtään Kanadassa tehtyä autoa, niin se on sitten tuottanut tyhjä. Eli tämmöinen, nyt mulla vähän katkesi tuossa toi koodinpätkä. Mä lähdin siitä, että mä loin sen yhden simppelin summaritauluun, ja sitten mä loin makromuuttajia, millä mä rajoitin sitä, ja sitten mä tein sitä makrokoodia. Mutta ne Pietarin kautta varmaan tulee jako, kun mä laitan sen varsinaisen koodin, millä mä treenasin tämän, mutta mulla kävi kyllä eilen just samalla lailla, että se jostain syystä hukkasi tuossa kohtaa tuon autokodessa. Ops, kysyttävä. Tässä on tämä, miten mä oon makroja oppinut käyttämään, mihin mä niitä nykyään käytän, just tämmöisten loopien tekemiset. Mä luuppaan näitä makroja ohjaustauluja. Mulla on yleensä ohjaustaulu, jos mä jotain ympäristöä teen. Visual Studio Code tosiaan SAS-koodausta maailman eniten käytetyllä sovelluskehittimellä. Aika tällainen niin kuin bold statementti, mutta löytyi niin kuin dataa tähän näin. Sitten mä vähän, tähän niin kuin ei ole SAS-työkalu, eli ei ole SASin tekemä käyttöliittymä, niin minkä takia tästä nyt pitäisi olla kiinnostunut, mitä pitäisi tietää, mikä tämä SASin VS-extensioni on tällä VS-kodelle ja sitten siitä käytöstä vähän se yleisesti ottaen. Ja Stack Overflow, tämä Devaien niin kuin yksi keskeisistä paikoista, mistä on käyty katsoa niitä exampleja monta vuotta, ja ne tekee sellaista tutkimusta, että millä välineillä ihmiset nyt sitten käyttää sitä tai koodaa. Ja 73,6% oli tämän vuoden kyselyn mukaan. Ja siinä on ollut pikkasen vaihtelua, mutta viimeiset niin kuin 2-3 vuotta tämä on ollut se kaikkein niin kuin
käytetyin työkalu. Ja tästä kun laskee heti näitä prosentteja yhteen, niin päästään yli 100, eli ihmiset käyttää montaa eri työkalua, mutta selkeästi tämä VS Code on aika käytetty, ja 58 000 vastaajaa, eli aika iso otos kuitenkin. Että en tiedä, siellä oli Eclipse oli jossain taustalla, ja se oli ehkä niin kuin, omasta mielestään niin kuin yksi näistä edeltäjistä, ja sitten tietysti tuo Visual Studio, en tiedä onko se maksullinen sitten, niin Microsoftin välineistä, näitä välineitä, mitä tässä aikaisemmin on ollut. Yes. No miksi, mitä SAS-koodaajan pitäisi tietää siitä VS Codesta? No tosiaan, että jos on olemassa olevaa tietoa jo valmiita SQL-poimintoja löytyy, käytetään jotain kannan toimittajan query builderia, jolla rakennetaan sitten niitä SQLia, niin puhtaan SQLn ajamiseen. Joku haluaa käyttää SASissa olevaa dataa omassa sovelluskehityksessään, että Devaa Javalla tai HTML tai on niitä .NET-tekijöitä, niillä on monilla käytössä tämä sovellus tai alusta. Ja sitten kaikki netistä löytyvät esimerkiksi jotain Python-koodeja ja muita, mitä löytyy niin kuin pilvin pimein, niin niiden yhdistäminen siihen SAS-kieleen, niin se on sellainen ympäristö, missä voidaan sitten niin kuin helposti toimia sekä SASin että niiden muiden kielien välillä. Esimerkiksi jos nyt joku lähtee rakentamaan virtuaaliympäristöä tai jotain maailmaa, niin, ja sinne haluaa sitä SAS-dataa, niin voisin kuvitella, että sitä ei tee tuolla EG:llä sitä fronttidevausta, eli taas niin kuin väline siihen, mitä halutaan tehdä. Oikea väline oikeaan asiaan. Joo. No tietysti nykyaikana, miten näitä esityksiä tehdään, kysytään Copilotilta, että mikä se VS Code, Microsoftin VS Code nyt oikein on. Ja siinä on summaus sitten, okei, se on ilmainen, eli helppo asentaa, varmaan osa syy, minkä takia sitä paljon käytetään. Ensimmäisen kerran 2015 julkaistu, saa kaikille ympäristöille. Ehkä sellainen, mikä tuli tosi monessa paikassa esiin, niin tosi kevyt. Eli se on niin kuin se perussovellus on pieni, nopea asentaa, ja sitten se laajennettavuus, eli tavallaan se perustuu puhtaasti siihen, että asennetaan sitten niitä plugareita, extensioneita, millä kielellä sä haluat koodata siihen. Ja niitä on helppo sitten lisätä sen mukaan, mitä tehdään. Okay. Sitten Git-tuki, sen kun asentaa, niin ensimmäinen vaihe taitaa olla, kun installointi on päättynyt, niin okei, käynnistetään, se ehdottaa, että miten se otat tämän Gitin käyttöön, GitHub-tunnukset tai muut. Eli se niin kuin on selkeä osa sitä, ei ole pakollinen, voi sitä käyttää ilmankin, mutta selkeästi se on niin kuin sellainen, mikä löytyy valmiina tuosta. Ja sitten siinä on näitä samoja, mitä nyt EG:stäkin löytyy paljon, eli kun lähdetään koodaamaan jotain, niin se sitten ehdottaa, että okei, proc.pr, niin sieltä tulee se printti ja muut. Eli auttaa siinä niin kuin koodaamisessa, tekee sitä highlighttausta ja muusta. Tosiaan sen kielen mukaan, eli jos teet sitä HTML, niin sitten se koodaa ne tagit sen aktiivisen kielen mukaan. Ja debuggaus, SASissa nyt on debuggausvälineet myös, mutta automaatiotestaus, debuggaus muuten, niin löytyy tästäkin. Et varsinaisesti ei ehkä tuo hirveästi sellaisia kriittisiä uusia komponentteja, jos vertaat, jos tekee vaan EGK tai niin kuin SAS-koodausta, niin jos tekee sitä EG:llä tai VS Codella, niin se VS Code ei tuo pelkästään niin kuin uusia ominaisuuksia tai jotain sellaista kriittistä, mitä haluaisi nyt, minkä takia kannattaisi välttämättä siirtyä suoraan siihen VS Codeen. Nyt tämä avaa hyvän opponoinnin, jos haluaa olla eri mieltä, niin voi olla. Tiedän, siellä on muutama sellainen feature, mitkä saattaisi olla hyviä, mutta en ole piirtänyt kaikkia kuvia, nämä on myös generoitu tekoälyllä. Promptit löytyy noteista, jos jotain kiinnostaa. Mitä myös mainosti toi Copilotti, mobiilisovellusten web-sivujen koodaamiseen paljon käytetty. Ja tosiaan tukee paljon eri ohjelmointikieliä, JavaScript, Python, C++, Java,
nyt Sassi myös niin kuin virallisestikin tuettuna. Eli Sassit löytyy oma extensioni siihen. Ja se ehkä näkyy siinä, että Sassin oma extensioni ei ollut ensimmäinen SAS-kieltä tukeva niin kuin lisäosa siihen välineeseen, vaan joku muu kerkesi tekee jo niitä niin kuin aikaisemmin. Ja sen lisäksi sinne on tullut aika paljon Sassiin liittyviä niin kuin, apukilkkeitä sitten, mitä joku muu, kuka tahansa on sitten tehnyt. Esimerkiksi just noihin makrojen kirjoittamiseen niin näytti olevan joku extension ja muuta. Okei, no miksi tällainen on nyt sitten tehty? Sassilla on omia välineitä ja sitten Sassi on tehnyt tällaisen extensionin, mitä hyötyä siitä on. Ja Copilot vastasi mulle tietysti tähänkin tyytyväisenä ja kaivoi vähän linkkejäkin vielä. Hyvin samanlaisia, mitä siinä oli siinä esittelyssä. Monikielen tuki, kevyt, laajennettavuus ja gitti. Ja IT-näkökulmasta tuo monikielisyyden tuki niin tietysti on se, että EG vaatii edelleen asennuksen ja kyllä meille tukeen tulee paljon kysymyksiä, että hei, että nyt EG:stä pitäisi saada uusi versio, käyttäjille ei ole admin-oikeuksia, miten me tämä hoidetaan tämä asennus, varsinkin jos se on joku kolmannen osapuolen porukka, joka silloin tällöin ohjeistuksen mukaan tekee niitä EG-asennuksia, niin sitten tulee säännöllisesti kysymyksiä, että tämä tuntuu nyt vaikealta ja miksei tämä toimi ja niin poispäin. Niin tuo VS Code, jos se on tosi yleinen, niin myös sitten on paljon enemmän osaamista sen asentamiseen. Ja saattaa olla IT-näkökulmasta paljon helpompi, että okei, te koodaatte jotain, Javaa, Sassia, HTML, mitä ikinä, käyttäkää sitä VS Codea, siellä se onnistuu niin kuin kaikki. Okei, kevyt, nopea, joo. Sitten tuo laajennettavuus, niin yksi highlight näytti olevan tuolla netissä esimerkiksi, että kun on koodia, niin siellä oli sellainen extensioni, joka kun se pinpointtasi mihin tahansa koodin kohtaan, niin se kertoo, että kuka sen on kirjoittanut alun perin. Jos se on Gitin kautta tullut sinne, niin se lisäys, että kuka sen lisäsi nämä ja nämä rivit. Okei, nämä on Jussin kirjoittamia. Jos mä en tajua, niin sitten mä menen kysyä Jussilta, että hei, miksi tämä on tehty tällä tavalla, tai meidän lähtökanta on muuttunut, että pitääkö meidän tehdä jotain muuta, niin myös niin kuin nähdään vähän sitä, että kuka sen koodin takana on, justiin näiden rivien takana. Yes. Ja sitten se Git-integraatio siellä. Organisaatiossa on varmaan omia sitten niin kuin versiohallintajärjestelmiä. Ja tietysti voi käyttää sitä yleistä, riippuu sitten mikä se oma organisaation ohjeistus on. Joo. Yhteisön tuki. No se on kyllä aika selkeä, että esimerkiksi Copilotista, kun tuli tekoälyavustin, niin se GitHubin tekoälyavustin osaa kirjoittaa jonkun verran SAS-koodia. Ei se ollut Sassin tekemä. Että kaikki nämä laajennukset, mitä siellä on, niin jos on toimiva, tähän olisi hyvä olla joku lisäosa. Voisin kuvitella, että esimerkiksi storage-prosessien tai job executioneihin, että jos niihin haluaa tehdä joku prompti, niin kuin käyttöliittymä HTML, niin siihen voisi olla hyvä olla joku oma extensioni, mistä voisi klikkailla. Tähän tulee alas vetovalikko ja se hakee sen täältä ja täältä. Se ohjaisi niin kuin tekee sen frontin tavallaan niille prompteille. Niin sellaisen tekeminen on kanssa, että joku porukka tai yksi aktiivinen ihminen tekee sen ja jakaa sitten eteenpäin. Ja Sassi tuottaa myös niitä omia laajennuksia, jotka on niin kuin sen SAS GitHub-tunnuksen alla ja verifioi, että se toimii ja sillä, vaikkei siellä niin kuin virallista teknistä tukea ole, niin silti ne on niin kuin validoitu, että se on toimiva ja sillä on jonkunnäköinen ylläpito. Voidaan yhdistää Vajaan ja 94 tuon extensionin kautta ja autentikoida sitä kautta. Että nähdään, se ei enää ole hirveästi erinäköinen EG:hen verrattuna. Sitä kautta niin kuin, siinä ei ole niin kuin hirveän iso ero. Se, että jos silloin kun se yhdistetään SAS 9, niin EG:hän juttelee sellaisen SAS-palikan niin kuin kautta kuin SAS Integration Technologies, ja se löytyy Program Filesista sieltä omasta niin kuin tietokoneesta, se on asennettu komponentti. Jos se löytyy siitä sun koneesta, niin se VS Codenkin yhdistäminen sinne SAS 9 onnistuu. Jos ei sitä ole, niin sit pitää erikseen pyytää tai jostain, että se asennus tuolle IT:lle tehdään. Mun mielestä tämä IT ei ole mitenkään erikseen lisenssoitava tuote. Että se on vaan niin kuin se
aikaisemmin puhuttiin SAS Connectista, SAS IT on niin kuin se uusi versio siitä, uudempi. Yes. Ja Vajan osalta niin sit käytetään niitä yleisiä rajapintoja, ja siinä on se autentikaatioero on tosiaan, että SAS 9 vastaan autentikoidaan salasana käyttäjätunnusparilla, ja sitten Vaja-integraatio, kun se käynnistetään, niin se ohjaa sut sinne Vaja-ympäristöön ja pyytää autentikoimaan, ja sä saat sieltä tokenin, ja sitten se liitetään tuohon, jos ei jotain SSO:ta on niin kuin laitettu toimimaan. Ja sitten ehkä isoin ero on, muissa kielissä on ollut niin kuin pitkän aikaa sitten tällainen notebook, eli sulla on niin kuin tekstiä, jotain muuta koodia, ja ne tulokset tulee siihen yhteen ja samaan. Siinä on varmaan hyviä ja huonoja puolia. Just jotkut opetustilanteet, joku tutustuu siihen logiikkaan tai muuhun, niin siellä on niin kuin hyvä se dokumentaatio, koodi, logit, tulokset on niin kuin kaikki nähtävissä, se on sellainen looginen putki. Mutta sitten jos meillä on sellainen kovasti haarautuva logiikka, niin siitä voi olla niin kuin haasteita taas siinä, että sellainen niin kuin suoraviivainen putki niin saattaa olla tosi työläs, jos yhtäkkiä tulee 5000 riviä jotain tavaraa, mikä me normaalisti hypättäisiin niin kuin ohi. Et siinä mielessä se EG:n sellainen flow-kaavio, missä niin kuin ne haarautuu erikseen, niin sopii sitten joihinkin logiikkoihin ehkä paremmin. Mutta varsinkin opetuksen yhteydessä ja se niin kun tutustuu johonkin, niin tosi loogisen näköinen kokonaisuus. No, miten tämä homma lähti liikkeelle? Asennetaan VS Code jollain tavalla, joko pyydetään, että joku sen asentaa tai sitten pyydetään, tai asennetaan itse. Sen jälkeen siellä on extension kohta, käydään ja asennetaan se. Hyvin suoraviivaisia, ei vaadi mitään sen isompaa osaamista. Ihan tällainen click next finish -tyyppinen. Ja sen jälkeen sitten yhdistetään joko SAS-ympäristöön johonkin noista Vaja-ympäristöistä. Ja siinä on selkeästi, että siinä kannattaa niin kuin kysyä ohjeet itseltä, että jos sulle ei ole tunnuksia siihen ympäristöön, niin toki sitä ei pysty tekemään Vaja-ympäristöissä ja muissa. Jos sä et ole siinä SAS-koodausympäristössä, että esimerkiksi Vajassa sulla voi olla tunnukset, että sä pääset katsomaan raportteja. Mutta sitten jos sulla ei ole tunnusta, että sä pystyt avaamaan itsellesi oman session, niin ei tämäkään toimi. Eli SAS 9 maailmassa oli se Workspace-serveri-istunto, se vaati käytännössä Windows-koneessa login as a bad job-ryhmään liittymisen. Jos sitä tunnusta ei ole, niin silloin ei aukea tavallaan se istunto myöskään tämän työkalun kautta. Et tavallaan niitä samoja asioita, mutta IT tekee sellaisen ryhmän ja laittaa yleensä sinne. Et ekalla kerralla saattaa olla, että joutuu kyselemään vähän siltä ylläpitäjältä, että miten tämä niinku pitää laittaa, ja mä haluaisin mun käyttäjätunnuksen lisättävän siihen sopiviin ryhmiin, että pystyy sen tekemään. Molemmista on hyvät ohjeet, kun tämän käynnistää. Se extensioni ohjaa siinä, että hei, jos sulla on SAS 9 ympäristö, tässä on ohjeet siihen. Jos on Vaja-ympäristö, niin tässä on ohjeet siihen. Ja siellä oli joku Vajassa versio 2022.12 tai joku, mistä eteenpäin se oli taas pikkasen helpompi. Jos on uusin versio, niin sitten se on aika suoraviivainen. Jos on pikkasen vanhempi versio, niin sitten sinne piti täyttää jonkunnäköisiä niin kuin client-ID:tä ja muuta, mitä se käyttää siinä autentikoinnissa. Yes. Ja se tietysti, että kun tuo VS Code ei ole pelkästään SASin tekemä työkalu, niin siihen löytyy ihan älyttömästi niin kuin ohjeet netistä, että niistä ei ole niin kuin pulaa. Löytyy kursseja ja guidelineja ja YouTube-videoita tai vaikka mitä. Yes. Ja sitten on se integraatio. Sitä se ehdottaa siinä niin kuin aluksi. Käyttäkää niin kuin tervettä järkeä, jos teillä on guidelineja organisaatiosta, niin sitten menette niiden mukaan. Se, mistä mä tuossa tarjoilin haastopaikkaa, oli tuo Copilot. Enemmän ja enemmän ihmiset käyttää sitä, mutta siinä kanssa kannattaa niin kuin olla tietoinen siitä tietoturvasta. Osa niistä on maksullisia. Ne, mitkä oli niitä yleisimpiä niin kuin Copilotteja, niin niissä selkeästi oli joku maksullisuus, ja sitten jos organisaatiolla on joku oma linjaus niiden käyttämiseen, niin sitten sen mukaan kannattaa mennä. Tai niin tosiaan kannattaa mennä. Te vahingossa luovuta esimerkiksi sen oman koodin käyttöoikeutta jollekin toiselle firmalle. Yes. Ja kuinka moni on käyttänyt Copilotia koodaamisessa?
tai jotain tekoälyavustinta. Okei, kuinka moni ei ole käyttänyt? Joo. Kyllä mä esimerkiksi eilen viimeksi, kun mä koodasin jotain näitä proc-printtejä ja muita sillä niin pyysin sitä. No ei toiminut ekalla kerralla, laitetaan sitä tuohon Copilottiin ja sitten korjaa tämä mulle. Ja kyllä aika hyvin se tekee sitä niin kuin, tällaista perustekemistä. Ja siinä mulla ei ole asennettuna VS Codea tai mitään plugaria tähän VS Codeen, koska en tiedä, mihin se menee se koodi. Mutta meillä on organisaatiossa maksullinen Microsoftin Copilot, ja siellä näkyy, että tämä on Enterprise-suojattu tämä sisältö, niin sinne voi työntää nyt mitä vaan koodiin, ja sitten se kirjoittaa jotain, ja sitten mä saan sen itselleni käyttöön sen jälkeen. Eli se on niin kuin turvallinen, mutta se ei ole integroituna nyt sitten tähän VS Codeen, mihin osa on niin kuin tykästynyt kyllä. Esimerkiksi täällä tiedän, että tilastokeskuksella on niin kuin testattu sitä, ja on niin kuin positiivisesti yllätytty siihen, että miten se SAS-koodiikin niin kuin tulkkaa ja osaa tehdä sen kanssa töitä. Sitten täällä on nämä IntelliSense ja CodeLens, jotka on tällaisia lisäosia justiin tämän VS Coden käyttöön. No sitten mä mietin pitkään, että mulla oli tällainen ympäristö, mitä vasten mä asensin ton VS Codea ja rupesin sitä käyttämään. Siellä lukee joka paikassa isolla, että älä tee mitään live-demoja tätä ympäristöä vasten. Ja sitten se on tuolla Jenkeissä, että siinä on jonkun verran latenssia. Niin mä eilen ja toissapäivänä nauhoitin tämän demon etukäteen ja sitten teidän iloksi ja ajan säästämiseksi niin leikkasin jotain niitä veittaa meikä pois sieltä, että katsotaan miltä toi nyt näyttää. Mäkin olen tehdä niin. Siinä on aina niin kuin puolensa ja puolensa. Saadaanko nyt tätä yhtään? Tähän yksi vaihe oli niin kuin valita, että minkälainen teema valitaan. Siinä on sellainen vaaleampikin teema. Tuossa näytöllä niin tuossa tummassa pohjassa on ne osa noista highlight-tauksista on niin parempia mun mielestä. Mustaa. Okei, eli tuossa on siis, tältä se näyttää suurin piirtein tyhjänä, kun sen avaa. Ja tuossa on nyt sellaisia hommia, mitä mä tässä on työstin tätä varten. Eli siellä on HTML ja siellä on JavaScriptia kokeiltu, sitten on Proxentinittiä, että mitä siellä on. Ja tuolla näkyy sitten, että nämä on viety Gittiin, siellä on U, joka on untracked, eli niitä ei ole viety GitHubiin vielä, ja sitten on tällainen modified-versio, eli mä oon ottanut sen sieltä Gitistä ja tehnyt paikallisia muutoksia, mutta sitä ei ole viety vielä minnekään. Ja siellä on tosiaan sekaisin nyt kaiken näköistä. Ja sitten riippuu, että mitä on asennettu, niin tässä toisessa reunassa näkyy tosiaan nämä muut kokonaisuudet, ja siellä on tämä extensioni, siellä on etitty Copilotia, jos tuohon noin hakee jotain, niin esimerkiksi SAS-termillä sitten rupeaa tulemaan sitä SAS-tavaraa. Ja täällä näkyy, että tuo SAS-instituutin virallinen niin kuin extensioni löytyy täältä. Ja siellä on sitten install-nappula, mitä klikkaamalla niin se asentaa sen. Ja asennus ei vie tosiaan kauhean kauan. Ja sitten on paljon muutakin, on sitä Java.js justiin, että jos haluaa niitä käyttöliittymiä tehdä. Ja sitten clinical accessia ja kaiken näköistä muuta. Täällä oli SAS macro definition tuolla alempana näkyvissä. Ja näytti olevan, sitten huomasin tässä, että on SAS ja Copilot, mikä on tulossa myös tämän vuoden aikana. Tämä on hackathonia varten näköjään tehty tällainen extension, mutta pitäisi olla niin kuin, tulossa ensimmäiset versiot kaikille käyttöön tämän vuoden aikana sitten, joka on SASin tekemä tuollainen Copilot-versio. Yes. Ja tosiaan sitten metadata-yhteydestä, niin silloin kun tuo autentikaatio on tullut, että meillä on joku ympäristö sieltä aktivoituna, niin siellä on sitten, mulla on siellä SAS 9 ympäristöä ja VAIA-ympäristöä, ja riippuen nyt sitten, että kun se autentikaatio siihen ympäristöön tehdään, niin peruskirjastot näkyy täältä. Jos avaat jonkun datan, niin se näyttää sen. Et ensimmäisessä versiossa sen, niin kuin nämä näki, mutta sitten se joudut koodaamaan jonkun proc-printin tai jonkun, että sä näit. Mutta nämä on selkeästi asioita, mitkä on kuitenkin aika tuoreita. Että mitä kaikkea täällä voi tehdä, niin ne on varmaan sellaisia asioita, mitkä niin kuin kehittyy. Mutta täällä esimerkiksi nyt SAS Helpistä sitten, tämä on joko CARS tai class-aineisto. Tämä on nyt sitten, se on 200 vaihtoehtoja ja me käytetään niitä kahta, niin näillä mennään.
Mutta sillä näkee niin kuin kaikki, mitä siellä on siellä ympäristössä. Ja tosiaan sieltä näkyy myös sen vaijaan kaikki datat, olkoon ne sitten muistissa tai ei. Jos sä kirjoitat, joku jo kirjoittaa ja koodaa Pythoniin ja haluaisi jotenkin käyttää sitä SASsia, niin tässä on nyt monella eri ohjelmointikielellä sitten, että mitä kaikkea sä haluat tehdä. Ei ole sillä lailla väliä, mitä ohjelmointikieltä käytetään. No se on ihan hyvä, mutta tämähän ei ole hirveästi ero siitä, että okei, EG:tä koodataan EG:llä ja sitten Python jollain Python kielellä, että sinällään aika suoraviivainen. Tässä on tosi laajat mahdollisuudet myös vaihtaa siitä, että miten nuo ikkunat on asemoitu, ja eli mahdollistaa sitä kautta. Ja Pythonissa taas taisi tulla tänne alas, kun ajetaan niitä, niin noi printit ja muut etupäässä. Joo, yksi ympäristö, missä voi tehdä jotain, mutta jos tekee vain yhdellä kielellä, niin en mä tiedä kuinka oleellista sitä on tehdä tällainen. Se Copilot, jos siitä tulee, niin jos se on hyvä työkalu tässä näin, niin se voi olla niin kuin iso etu kyllä. Esimerkiksi just dokumentoimaan sitä koodia meille tai jotain muuta. Mutta sitten tämä notebook on niin kuin uusi asia. Eli tuolta näkee, että meillä on SASin notebookiksi valittu tämä uusi tiedosto, mitä me ollaan tekemässä. Siihen on kopsattu joku esimerkki tai jotain koodia. Ja totahan voi snippailla sitten videoista ja netistä, mitä sitten halukaan tehdä. Ja että mitä tässä ollaan niin kuin puuhaamassa. Esimerkiksi just jos on joku makrokirjasto olemassa tai muuta, niin voisi kertoa koodin kommenteissa justiin, että okei, mihin tämä on tarkoitettu ja miksi se on alun perin tuotettu. Satunnaista hiiren pyörittelyä selkeästi tässä. No sitten sen jälkeen, eli siellä on meillä puhdas teksti, markuppi taisi olla sen nimi tuossa notebookeissa. Ja sitten sen jälkeen voidaan lähteä kirjoittamaan jotain koodia. Ja näytti olevan esimerkin mukaan, että riippuu, että kun sä kirjoitat koodia riittävän pitkälle, niin se päätteli sit siitä, että okei, tämä vaikuttaa olevan Pythonia tai tämä vaikuttaa olevan JS tai jotain muuta. Niin arvaa siitä, tai sitten voidaan sanoa suoraan, että mistä on kyse. Mitäs siellä on hirveästi mietitty nyt, että mikä tuo esimerkki oli. Tämä oli sellainen YouTube-video, mistä blokkasin tämän esimerkin ja sitten huomasin, että Snipping Toolissa on nykyään sellainen näppärä ominaisuus, että jos ottaa esimerkiksi videon, pistää pauselle ja siitä Snipping Toolilla valitsee jonkun, niin se osaa tulkata sen myös tekstiksi nykyään. Ja se tekee image-text-muutosta siinä. Se oli ihan näppärä. Ja tuolla on nyt esimerkki tosiaan, että joko siellä on tuo autodetect päällä, että mikä kieli on kyseessä, tai sitten voi pakottaa jonkun ohjelmointikielen. Ja sitten tässä on nyt jotain SAS-koodia. Siellä on, jos halutaan, että ajetaan tähän asti tai tästä eteenpäin, toiminnallisuus löytyy tuolta, tai sitten on perusplayer ja niin kuin ajetaan koko tämä kokonaisuus. Ja sitten siellä lähtee ajoon, ja käytännössä meillä oli nyt tuo vaija-ympäristö aktiivisena siellä, niin sitten me nähdään se tulos tuossa. Eli silloin kun se on tällainen putkimainen se työnkulku, halutaan selittää, että mitä siinä tapahtuu, niin niistä nämä notepadit on hyviä. Sitten seuraavaksi voi olla, että ei ole SAS-ihminen ja haluaa jotenkin jatkaa tätä näin, niin sieltä voidaan ottaa suoraan myös sitten toi SQL jostain kopsata. Se kovasti pyörittää. Pitää editoida vielä vähän. Yes. Joo. No, mutta seuraavassa vaiheessa tosiaan luodaan sinne uusi koodi ja sitä samaa aineistoa, mitä me tuossa ollaan nyt pyöritelty, niin sitten SQL:llä, jos tulee tänne toiseen reunaan valittavaksi tosiaan sitten pahoittelut niille, jotka on siellä Teamsin kautta, niin ei näe näitä huitomisia, mutta mahdollistaa tosiaan sen, että voidaan yhdistellä niitä useampaa eri kieltä. Varsinkin jos tekee tosiaan jonkin tietokanta SQL-editoriin menee ja rakentaa se oma hieno SQL-länsä, niin ei välttämättä tarvitse laittaa sitä mihinkään SASin
makrojen sisään voi ajaa suoraan sitten puhdasta SQL sieltä. Saa sen lopputuloksen taas tuohon. Ja totta kai sitten kannattaa niin kuin dokumentoida sitä, että mitä tässä tapahtuu. Ja sitten on Python koodi. Tässä esimerkiksi nyt sitten, en ole mikään Python koodaaja enkä koodaaja muutenkaan, mutta että Pythonissa rakennetaan näitä data frameja. Siellä on sitten SAS-komentoa, SAS data to data frame, ja sitten kerrotaan, että workissa on tällainen cars-sorted, mikä tuossa äsken ajettiin, ja sitten se printtaa sitten sen jälkeen tuonne datasetin tuollaisen shapein. Ne, jotka on Pythonin kanssa työskennellyt, tietää varmaan tarkemmin, että mikä se pointti siinä on ja mitä siinä tehdään. Ja tosiaan, kun vaan lähtee kirjoittamaan tai sitten käskee sille, että tästä on nyt tässä tapauksessa meillä on Pythonia käytettävissä, niin joko sen auto tunnistaa sen tai sitten käsketään, että okei, tämä on Pythoni. Ja sen jälkeen se lähtee ajoon, sitten kertoo, että mitä siellä tapahtuu, ja siinä on ne koodit, mitkä nyt sitten saatiin sinne eteenpäin, ja sitten tämä nyt näkyy, että se datasetin shape on näköjään 428,15, eli ilmeisesti 15 muuttujaa ja 428 riviä varmaankin tuossa. Yes. Sitten siellä näkyy nuo ajat. Nämä on tietysti suorituskykyvertailuja tehty jonkun verran Pythonin ja sitten SASin välillä. Ja ihan silläkin, että jos Pythonia ajetaan tuolla VAIA-ympäristössä, niin siitä on saatu ihan hyviä suorituskykyparannuksia. Eli SAS on kääntänyt nuo peruskirjastot niin kuin, etukäteen, ja siellä pystytään sitten saamaan jonkun verran nopeampaa suorituskykyä kuin tyypillisessä Python-ympäristössä. Sitten tässä on ODS-tulosten tuomista tänne näin, eli siinä on sitten käytetty erinäköistä kirjastoa ja taas sitten Pythonia ja sekaisin sitten SASia ja Pythonia ja saadaan niitä lopputuloksia tänne näin. En tiedä, osaako joku sanoa, tämä on ilmeisesti joku komento Pythonissa, mikä tekee sitten tuollaista tolppakuvaa ja sitten ODS. Okei. No sitten kun me on tehty niitä muutoksia, niin siellä rupeaa näkyy source controlissa vähän, mitä sinne on kirjoitettu. Siellä on ensimmäinen testi, toinen iteraatio, jotain lisättyjä kommentteja, ensimmäinen notebook, niin poispäin muutokset. Ja sitten tuolta voidaan lähteä viemään sitten tavaraa tällä GitHub-plugarilla. Eli laitetaan jotain kommentteja, mitä muutoksia me ollaan tänne tehty. Joku kuvaa hyvin tätä tekemistä ja sitten sen jälkeen joku, joka osaa paremmin tätä kittiä ja välinettä, niin osaa varmasti kertoa paljon tarkemmin, että miten tässä kannattaa toimia. Mutta sopivasti nappia painelemalla mä onnistuin saamaan ne kuitenkin sinne GitHubiin ennen pitkään, ja se on mun niin kuin itselleni lukittu, niin kuin, että se ei ole julkisesti näkyvissä oleva gitti, mutta organisaatiolla saattaa silti olla joku ohjeistus, että mitä mieltä ollaan siitä, että säilytetään meidän omaa koodia jossain ulkopuolisen tahon niin kuin nettipalvelussa. Ja yes. Sitten on näitä tietysti versiokontrolliasioita, että mitä muutoksia siellä on ollut ja voidaan niin kuin tehdä sitä vertailua, että mitkä ne muutokset on. Tämä on varmaan peruskauraa niille, jotka työskentelee tällaisten versiokontrollivälineiden kanssa. Sitten olisi tietysti mielenkiintoista nähdä, miltä se näyttää siellä Gitin puolella. Olikohan siitä joku esimerkki? Joo, no tuossa oli ehkä esimerkkinä se, että nyt kun ne vietiin ne kaikki muutokset tonne, niin siinä oli 2 failia, jotka oli eli niitä ei ollut, ne oli untracked, niitä ei ollut viety vielä tänne puolelle. Ja tuossa on nyt sitten mun gitti ja sinne mä oon tehnyt toisen VS Code, jossa on lukko perässä, eli se ei ole julkinen. Ja mä avasin tämän selaimen ennen kuin mä vein niitä. Silloin kun tuli tänne nyt katselemaan ja sitten kun päivitetään tämä, niin täällä oli aikaisemmin näkynä 4 eri tiedostoa ja sitten kun refreshataan, niin sitten ne löytyy tuolta GitHubin kautta. Yes.
Ja SASillahan on täällä Gitin kautta kanssa jaettavissa aika paljon näitä extensioneita. Sitten löytyy justiin vaijan puolelle erinäköisiä plugeja ja muuta sellaista. Ja sitten seuraavaksi oli sitten joku ajatus tässä oli vielä. Joo, niin täällä oli nämä SASin kirjastot, mitä näiden kanssa sitten tehdään. Kommentteja tuohon edelliseen vielä, kellä on Gitti käytössä. Sieltä löytyy. Joo. Ja toisaalta se on ihan näppärä tapa. Siellä Gitissä on selkeästi sellaisia asioita, mitkä on niin kuin ehkä puuttuu sieltä vaijasta tai koetaan, että ne on hyödyllisiä. Ja sitten joo, tähän se näköjään pysähtyy. Ja sitten jos siellä on sellaisia asioita, mitkä tulee niitä ladataan tosi paljon, niin ne on tietysti luonnollisesti myös niitä asioita, mitä voidaan liittää osaksi sitä tuotetta. Mutta siinä VS Codesta niin kuin lyhykäisyydessä ja sitten kun siis koko ajan puhutaan siitä, että kuinka paljon parempia ne tekoälyavustimet on ja ehkä kuinka paljon ne tasoittaa tietä niiden tosi hyvien ja sitten sellaisen aloittelevien koodaajien välillä, niin siinä on varmaan niin kuin isoja eroja. Ja ainakin mitä nyt on katsonut pari viikkoa sitten tuli OpenAI:lta tuli uusi sellainen Canvas-tyyppinen koodausapuri, niin vaikutti ihan lupaavalta kyllä. Mutta sanoisin, että jos tekee tosi paljon SAS-koodausta, niin pitääkö nyt siirtyä EG:stä tähän näin? Niin en nyt tosi ihan äkkiä siirtymässä, mutta esimerkiksi silloin 5.11. on nyt ensimmäinen se lanseeraus tästä Workbenchista, ja Workbenchin yksi tuettu koodauskäyttöliittymä on VS Code. Ja EG on tulossa seuraavassa iteraatiossa. Eli tavallaan tämä on niin hyvin integroitavissa ja helppo integroida, että se tulee niin kuin aikaisemmin kuin meidän oma niin kuin väline. Siinä oli vielä yhteenveto, mutta tosiaan se on niin kuin koodaustyökalu. Näppäriominaisuuksia, yleinen työkalu kaikkeen. Ihan samanlaista koodaamista, koodin kirjoittaminen on niin kuin samanlaista kuin muutenkin. Ehkä silloin, että jos sulla on Python koodaaja ja sä näytät sille tuollaisen notebookin, että näin sä saat sen SASin datasetin dataframeiksi tähän sun Pythoniin, niin siinä voi olla sellainen niin kuin aha-elämys, että okei, nyt mä saankin niin kuin näin helposti, mä itse saan meidän organisaation kaikki SASin datat Pythonin puolelle käyttöön, jos tulee tarvetta sille. Tai mille tahansa muulle ohjelmointikielelle. Ensimmäinen käyttökerta on sellainen, että se on vähän niin kuin askartelu. Asennus on nopea, mutta sitten asennetaan pluginiin, kirjaudutaan Gittiin, laitetaan kaiken näköistä muuta, sitten tehdään ne niin kuin liitynnät sinne SAS-palvelimelle. Niin vaatii jonkun verran niin kuin efforttia siihen ja löytää niitä ohjeistusta. Eli ensimmäinen, joka organisaatiossa tekee sen, kannattaa tehdä hyvät ohjeet, miten meidän organisaatiossa se saadaan aikaiseksi. Ja toki teknisestä tuesta saa aina apua sitten, mutta osa siinä on sellaisia asioita, mitkä on organisaatiokohtaisia, mikä se SAS-palvelimen nimi on, mikä se portti on, mihin otetaan yhteys ja niin poispäin. Ei ole mikään pakko siirtyä, tämä on niin kuin till, eikä sellainen, että nyt kaikki siirtyy johonkin pois, ei ole kyse siitä, vaan niin kuin se on maailman eniten käytetty väline. Niitä ihmisiä, jotka jo käyttää sitä, on hirveät määrät, joten ehkä helpottaa myös sitä niin kuin SASin käyttöä niiden näkökulmasta. Yes. Jotain tosiaan sellaisia, mitä ei ole SAS-maailmassa, niin on niitä plugineita. Ei välttämättä SASiin liittyen ollenkaan, vaan hyviä käytäntöjä koodin kirjoittamiseen ylipäätään. Niin siihen tukeen niin sieltä saattaa löytyä niin kuin välineitä. Justiin tällaisia. Koodin highlightaus ei ollut SAS-editorissa ensimmäinen keksintö. Se tuli jostain muualta. Yes. Kysymyksiä, kommentteja? Seuraava päivän aihe oli formaatit, mitä formaatilla saa tehtyä ja mitä ne ylipäätänsä on. Simppeli koodinpätkä mulla täällä. Mä luon yhden rivin datan. Mä oon muistanut nyt merkata lokaaliin, eli mä tuosta pistän koodin ajoon. Ja mulle tulee datasetti, missä on arvo 1, 2, 3. Ja formaatithan tarkoittaa sitä, että me voidaan SASissa
päättää, että miten arvoa 1, 2, 3 sitten esitetään, että siellä taulun sisällä on luku 1, 2, 3 ja sitten me näyttää sitä jollain muulla muodolla kuin 1, 2, 3 ja kaikista tyypillisin SASissa on nämä päivämääräformaatit, eikö niin? Eli päivämääräthän SASin sisällä on lukuja tammikuun 1. päivästä 1960 ja sitten me tämmöisellä formaatilla säädetään, että miltä se sitten vaan datassa näyttää. Eli nyt kun mä klikkaan tuohon samaan, että on vaan muuttanut sitä, että missä formaatissa 1, 2, 3 näytetään ja painan run. Nyt tänne tuleekin sitten tuommoinen teksti kuin toukokuun 3. 1960, eli 123 on sitten taulu toukokuun 3. päivä 1960, kun eka päivä on ollut 1. tammikuuta. Ja simpelisti formaattia vaihtamalla tässä, eli tuossa on toinen formaatti, DDMMYY, niin taas mä saan tuosta samasta luvusta näytettyä uudessa muodossa sen samaisen päivämäärän, tässä tapauksessa koska päivämäärästä on kyse. Tai jos sinne halutaan jotain muuta, vaikka datetime, niin taas datetime 20, eikä mitään noita desimaaleja, niin nyt taas sitten toi ottaa se 1, 2, 3 ja nyt sitten se näyttääkin sen formaatin siinä datetime muodossa, ja mikä on sitten niin, että montako sekuntia on sitä tammikuun 1. keskellä yötä, keskiyöstä, että se on 2 minuuttia 3 sekuntia ollut sitten, on tuo 123. Formaatin puolella on muutakin kuin pelkästään datetimea, mutta tässä on semmoinen muoto, että mä muokkaan dataa niin, että mulla on siellä 2 kenttää, niin mulla on se numerinen arvo, value, ja sitten mä otan tämän value-arvon ja me tuollaisella tietyllä formaatilla luen sen sitten tekstimuotoksi, tässä tapauksessa put-lauseella, eli nyt sitten sen sieltä mä päätän formaatin sen numerin päälle, niin mä käytänkin tätä formaattia niin, että mä saan tuosta uuden rivin, jotta mä saan vähän näytettyä, että mitä kaikkea täällä näkyykään. Niin tosiaankin nyt sitten toi käyttää tuon 1, 2, 3 ja näyttää tuossa DDMMYY-formaatissa, niin se on luonut tuonne uuden muuttujan, mutta nyt mä saan tällä kikalla sen, että mä saan tähän nämä molemmat luvut. Formaatteja on muita kuin päivämäärän formaatteja, esimerkiksi nyt vaikka semmoinen kuin bin, niin binäärismuodossa näyttää ton, eli monta, se on ei ollutkaan oikein, mikä mä tein väärin. Ainakin hex on, ei kukaan binääri. Eli heksadesimaaliluku, 123 heksadesimaaliluvulla 7b. Vai jotain, mitä bin pitäisi olla, kyllä bin mun mielestä on. Vai oliko se binaari? Binaari on just. Eli 123 on 0111111 arvoinen binääriluku. Ja tuommoisilla kikoilla me nyt sitten saadaan noita lukuja näytetty toisessa muodossa. Ja tosiaankin se alla oleva luku on edelleen toi samainen, eli se ei siellä taulun sisällä vaihdu, vaan ainoastaan tapa, miten me se esitetään tuossa, tai miten me katsotaan sitä taulua, niin se muuttuu tässä. No näitä formaatteja voi sitten tehdä itsekin, eli ei ole pakko hyväksyä pelkästään niitä, mitä SAS on toimittanut. Jos minulla on vaikka tämmöinen esimerkki, että mä haluankin, että tuommoinen 123.4, niin se on tuommoinen kaikki hyvin teksti. Ja sen formaatin nimi on vielä fans, eli pistää on nyt sitten formaat takaisin uudestaan. Eli toi value, niin esitän fans-formaatilla. Ja formaatit, samaten kuin se makromuuttajat, niin tämä päättyy kanssa aina pisteeseen. Jos sen toisella puolella on joku luku, niin yleensä se on aina, tai oikeastaan vasta aina sitten desimaalimerkkien pituus. Että jos siellä on vaikka joku, että datetime 20.3, niin sitten se tarkoittaa 3 desimaalisen päivämäärä, tässä näytetään. Ja tässä on simppeli muoto, miten me voidaan formaattia itse luoda. Eli jos mä näen datasetissä luvun 123.4, niin tulee teksti kaikki hyvin. No pistää tuonne nyt se 123.4. Niin mä luon tuossa formaatin, mitään ei tapahdu, ei pitänytkään tapahtua, koska mitään ei näytetä. Mutta sitten kun mä tässä mun datasetissä 123.4 tässä näytän, niin nyt siellä lukeekin kaikki hyvin. Ja huomatkaa, tuolla on kenttä on edelleen numerinen ja se on 8 merkkiä pitkä, vaikka kaikki hyvin, niin se on enemmän kuin 8 merkkiä. Eli mä pystyn visualisoimaan isommalla määrällä rytejä kuin mitä tuo teksti tuolla onkaan. Sitten voi sitten laittaa, katsotaan mitä jos siellä on muitakin kuin tuo samainen, mikä on tuossa formaatin muodossa. Eli mä lisään tuonne pari riviä lisää. Ja nyt se on tuo 123.45, missä on tuo formaatti luotu. Ja sitten samassa on myös sitten tuo tuommoinen luku, mille formaattia ei ole luotu. Tämä nyt sitten outputilla on sitten ulos tulosta tuosta
Ja nyt sitten missä toi formaatti löytää sen vastaavan arvon, niin siinä kohtaa tulee kaikki on hyvin, ja tähän toiseen ei mitään. Eli ole löydä formaattia, niin se näyttää tuonne sen alkuperäisen kentän arvon. Eli koska sille ei mitään formaatti on, niin sitten se ottaa ton luvun ja näyttää sen tuolla tulosteena. Se ei anna missingiä, vaan se ottaa sen alkuperäisen arvon. Tästä mun tarina etenikään. Tässä oli tämmöinen esimerkki, että tämä oli tuommoinen yksi tietty luku, mutta eihän se välttämättä aina niin, että mä haluan noita yhtä tiettyä lukua. Mulla saattaa olla vaikka niin, että mulla on joku lukujen väli, että 1–3 mä haluan sitten näytettyä jollain tällä kaikki hyvin formaatilla. Eli voit tehdä myös tämmöisiä arvojen DAVA-arvoja. Eli nyt jos mä tuohon pistäkin tämmöisen loopin, että mulla siellä loopataan arvoa tässä näin 1–10, tulostetaan ja sitten tälle annetaan toi fans formaatti. Nyt mä ajan uudestaan tämän formaatin, ja nyt tämä ajaa sen vanhan fansin päälle. Eli mulla on nyt sitten uusi määrittely tuolle fans-arvolle. 1.1.3, eli kaikki on hyvin, tulee teksti, ja muusta tapauksessa tulee luku. Eli nyt tuolla, missä on 1, 2, 3, niin lukee, että kaikki hyvin. Sitten lopussa tulee tuo alkuperäinen arvo, mikä se olikaan. No, voisi olla niin, että mä en aina välttämättä tiedä, mikä on se ensimmäinen arvo, niin mulla voi olla tämmöinen tapa, että mä kirjoitan low, ja sitten nämä on vaikka näitä pienet numerot. Ja sitten taas 7 high, eli mä en tiedä mikä se isoin on, mutta jos mikä tahansa on isompi kuin toi 7, niin niille tulee sitten suuret numerot. Eli tommosilla mä voin kiertää sen, että mä en aina välttämättä tiedä, mikä on se pienin, tai jos se vaikka muuttuu ajan myötä, niin tuolla lukee pienet numerot ja sitten 7 yleensä tulee suuret numerot. Ja onkohan joku tapa muokata sitä, että se on, kuuluuko toi 7 mukaan vai ei, mutta mä nyt ainakin kikkasin semmoista, jos mä haluan tuohon vaikka 7.1, niin silloin toi 7 ei ole mukana, koska formaatissa mä sanoin, että ainoastaan arvot, mitkä on 7.1 suurempia tai 7.1, niin silloin noi tulee mukaan. Ja sitten taas, jos on semmoisia, että ne ei mene tuohon noiden kahteen väliin, eli on jotkut, mikä ei ole alimmasta 3 tai ei ole 7.1 suurimpaan, niin mulla on tämmöinen koodi kuin other, eli mä voin viitata kaikkiin muihin sitten tänne vaikka ja sanoa, että nämä on turhat numerot. Eli formaattia voi luoda myös itse. Ja totta kai voi olla myös formaatteja tekstimuotoisille kentille. Eli nyt kun tässä kaikki oli numeroita, niin formaatti oli tuommoinen ilman tuommoista, mikä on dollarimerkkiä, mutta jos on tämmöinen, otas tuosta ekaksi pois, noin. Eli mulla onkin nyt sitten muuten samanlainen esimerkki on tuossa aikaisemmin, mutta nyt mulla on tämmöinen karakterikoodityyli, vaikka ABC-1, ei sen kummempaa, kun klikataan tuosta, että run, niin ihan samalla kuin äsken oli 1, 2, 3, 4 tai 1, 2, 3, niin mulla on yhden rivin kenttä tuossa. Ja mä oon luonut sitten uuden formaatin tälle, eli mä oon tämmöinen Codes-niminen, eli luon tästä lennosta itse tämmöisen formaatin, ja se formaatti nyt on tuommoinen pitempi tekstirimpsu, eli otas tuosta talteen, eli tuommoinen, että Codes, jos sattuu koodi olemaan ABC alanga 1001, niin silloin sieltä tulee tämmöinen lorem ipsum, kaikki tietää tämän tekstirimpsun pitkä kuin mikä, ja nyt kun se on karakterimuotoiseen kenttään, niin siinä pitää tosiaankin olla toi dollarimerkki tuossa mukana. Eli sillä kontrollaa sitä, että osataan viitata karakterimerkkiin. Ja nyt huomaatte, niin tosiaankin niin tämä karakterikenttä tässä, niin tämä on ainoastaan 7 merkkiä pitkä. Ja tuo teksti, mikä tuossa on, niin se on niin pitkä, kun mulla on vaan tässä ruudulla sitten näyttöä riittää. Ja tämä jatkuu vaikka kuinka pitkälle sitten. Ja tämän, kun mä tässä tein, niin mulle tuli nuoruudena mieleen, milloin koodaajana aloitin ja muistin niitä aikoja, kun levy oli kallista ja muisto oli kallista ja kaikki maksoi. Ja koodeja ei kirjoittu koskaan auki mihinkään, vaikka datassa oli tämmöisiä koodeja, vaikka tuotenimiä, ja sitten tuotenimeä sitten viitattiin taas näillä formaateilla. Ja se oli SASilla tämmöinen tapa jopa tehdä näitä tämmöisiä lookup table -tyylisiä, koska tosiaankin se
formaattihan on muistissa, eli koska se pystyy silloin lennosta ottamaan sen koodin arvon ja pistää sinne sen päälle, niin se oli muistissa oleva lookup table tyylinen toiminto, mihin me sitten käytettiin. Ja se, miten me sitä sitten hyödynnettiin silloin mun nuoruudessani, kun muistista oli ja levytilastakin kaikesta oli pulaa, kulutusmaitoakaan se alkoi keskiviikkoisin, niin tosiaankin niin tehtiin tämmöisiä, meillä oli tämmöisiä tauluja, millä me sitten niin, kontrolloitiin sitä, taas totta tehdään ekaksi vähän niin kuin väärin, jos mä teen tähän yhden virheen tähän alkuun. Ja tästä on mun lemppari datasetti, tämä CART-aineisto. Mä lataan sieltä nyt tommosen vähän niin kuin kontrollitaulun. Eli mulla on tämmöinen lookup-taulun tyyli, mutta tää ei ole vielä se lookup-taulu. Aha, mihin mun? Ei. Pitäisikö laittaa tuohon ChatGPT? Mikä se on? Mä en siihen suostu koskaan. Ei, no. Se on jotain nuoria hömpötystä. No niin, nyt mä sain sen tonne. Eli mulla on täällä tää malli, mikä on tämä avain tietyllä tapaa tässä mun datassa, eli jokaisella automerkillä on oma automallinsa, joka automalli on uniikki, ja mä olen sitten keksinyt tämmöisen, että hevosvoimat kirjoitetaan tämmöinen tekstimuodosta, horsepower is, sitten täällä on se horsepower-arvo otettu tuohon kiinni. Nyt mä haluan, että tämä on semmoinen, kun mä haluan tuosta formaatia, nyt mulla on tuossa datasetti, minkä mä haluan luota formaattia, sen sijaan, että mä rupean niin kirjoittamaan näin joka ikistä automerkkiä sinne auki, että kyllähän siinä väsyys, kun rupesi niin paljon koodia kirjoittamaan. Ja kikka, miten se tehdään, niin taulut voidaan, toi äskeinen taulu kelpaa mulle sinänsä kyllä ohjaustauluksi tai formaattitauluksi tähän mun jatkoon, mutta mun pitää nimetä ne kentät tietyllä tavalla. Eli jos nyt katsotaan ekaksi toi äskeinen taulu, niin tässähän nyt nämä on ihan alkuperäisen muodossa. Täällä on toi model, sitten toi mun äsken keksimä HP-text, minkä mä oon itse keksinyt, ja horsepower. No sellaisenaan tämä SAS ei tunnista niitä formaateiksi, mutta sitten kun tehdään tämmöisiä kikkoja, että ensinnäkin me laitetaan tuonne meillä täytyy olla malli on tämmöinen kuin start, se on tämmöinen varattu termi. Sitten se teksti, mikä sitten korvataan, mikä on se formaatikasta tuleva korvattava teksti, niin sen nimi on taas label. Ja sitten pitää totta kai formaatin nimi, niin mä oon keksinyt tämän HP-car, sitten se tyypiltään se on merkkimuotoinen. Eli nyt kun mä tuosta ajan tommosen koodin, niin nyt täällä rupeaa olemaan semmoisia kenttiä, ei tämä tehnyt. Variable tekstistä, HP-tekstistä. Mä tuossa äsken vielä ihan viime tingassa, kun Pietari näytti videota, muutin tätä mun tarinaa. Voi vähän toisella tarinalla. Mä tein tästä mielenkiintoista. Tosiaankin nyt täällä on tämmöisiä juttuja, mitä mä tarvitsen. Eli täällä on tämä startti, endi. Eli nyt tässä on vain yksi ainoa arvo. Mullahan voisi sanoa, kun oli alun perin 1-3 ja kaikki tämän puolen vaihteluväli, mutta tässä tämä on niin jokaiselle automerkille oma, niin näiden pitää olla tässä tapauksessa samat arvot, startti ja endi. Sitten täällä on tämä label, eli just se kenttä, miten tämä muokataan. No eipä toikaan nyt taas toimi. Miksei toi toimi? Se oli niin lyhyt. Ei riittänyt merkkien määrä. Label on toi horsepower is 265, eli auki kirjoitettu hevosvoimamäärä. Ja sitten mulla on täällä formaatin nimi ja formaatin tyyppi. Ja nyt täällä on semmoiset avainkentät tässä mun datasetissä, että mä pystyn lukaisemaan tämän tämmöisellä proc format koodilla formaatiksi. Eli näin. Ja nyt sitten tulee ainoastaan semmoinen vika, että nyt kun tuosta luodaan formaatti tuosta taulusta, niin siellä on semmoinen vika, että siellä on samalla nimellä olevia automerkkejä. Eli tämä ei hyväksy sitä, että on niin kuin samalla nimellä olevia start- tai end-arvoja siinä kohtaa, kun lukee se formaatiksi. Tätä ennen se oli pelkkä datasetti, mutta nyt kun se lukee sitä formaatiksi, niin se tajuu, että nyt täällä on tämä sama automerkkinimi niin kuin 2 kertaan. No siellä on 3 automerkkiä, mitkä nyt sitten sattuu olemaan niin kuin sekä takavetoisena että nelivetoisena että takavetoisena, niin poistaa sieltä näiden merkitä, sitten tämä menee läpi. Eli jos mennään tuohon steppiin takaisin, jos sieltä, eli keep on tuossa, where, onkohan tuo, näyttäisi olevan oikea määrä sulkuja, hyväksyykö se nyt se, hyvin meni. Ja nyt sitten uudestaan luodaan tuossa tuo datasetti, missä on ne kentän nimet oikealla tapaa luotuna, vieläkin meni hyvin läpi.
Ja nyt sitten kun mä tuosta tuon formaatin ajan, niin nyt pitäisi olla uniikit, koska mä oon sieltä ne muutamat rivit sitten heittänyt pois. Kyllä, formaatti tuli luotua. Formaatti HP Cars has been output. Ja nyt mä voin hyödyntää näissä mun ajoissani. Eli mitäs mulla olisi semmoinen esimerkki. Mä oon tämän näköinen esimerkki. Ei, kun tossa. Ole. Tuossa nyt tämä vaihtoehto, että mä luon sinne uuden tuommoisen muuttujan HP inverse, horsepower inverse. Eli nyt sitten tuossa nyt luodaan ja ajetaan se tuonne datasettiin. Ja nyt sitten täällä pitäisi olla, tuossa kohtaa tulee ensimmäiseksi riviksi. Tosiaankin se tulee ensimmäiseksi, koska mä luon tuossa toi lengthillä ton muuttuja tuossa ennen kuin toi datasetti luotaan sisään. Mutta nyt sitten mulla on tuolla uusi datasetti niin, että toi lukee tuolla formaattiin noita. Ja tätä me käytettiin aikoinaan sitten niin tämmöisen lookup-menetelmänä. Eli jos mulla on tuossa toinen esimerkki, niin semmoista, että tämä avain olikin kahden kentän suhteen. Nyt kun mulla on tosiaankin niitä samannimisiä malleja, niin se on uniikki se Cars datasetti, mikä on ajo, onko se takaveto, etuveto vai veliveto auto, niin nämä kaksi yhdessä muodostaa avaimen. Ja tässä nyt on tämmöinen kikka kutonen, mitä me ennen vanhaa käytettiin, että me luotiin näissä kahdesta kentästä, mitkä sitten yhdessä oli avaimia, niin jollain kikalla, tämä mun kikka oli se, että lyödään tämä model ja sitten toi drive terrain yhteen ja sitten pistää sinne väliin vaikka joku merkki, eli mulla on tommonen kikka tuossa. Ja nyt sitten, kun mä tiedän, että niiden kenttien nimet pitää olla jotkut tietyt, eli siellä pitää olla se startti, endi, sitten se makroformaatin nimi, niin senkin mä laitan tuonne valmiiksi, niin mä nyt suoraan tuosta SAS-datasta luon sen muotoisen, mikä kelpaa tuohon mun proc-formaattiin. Eli nyt täällä on suoraan toi, no model on vähän, model drive terrain, noin kaksi on ne, mitkä pitää olla uniikki noiden kahden kombinaatiossa, niin mä oon lyönyt niistä nyt tuommoisen viivat ja sitten toi drive terrain tuonne perään. Tuossa on toi label, eli siellä on tämmöinen ID-laskuri, eli mulla tulee jokaiselle automerkille ja sitten drive terrainille sitten joku tämmöinen oma ID-kenttä tuonne. Formaatin nimi on Car ID ja type on toi C. Ja nyt sitten mä saan tästä tehdä tämmöisen lookup-taulun. Mä otan tuosta ton proc-formaatilla lasken ton taulun sisälle, eli toi äsken luotu taulu, niin siitä lasketaan formaatilla. Ja tuolla mulla on nyt sitten kyky tehdä tämmöinen vähän niin kuin lookup-taulu tuossa, että Car ID:stä tulee toi, luetaan tuolla put-komennolla formaatin kautta uusi kenttä. Eli ennen kuin oli mikä se on hash table tekniikka olemassa, niin me tehtiin nämä lookup-taulut tämmöisellä formaattien kautta. Ja niin kauan se toimi, kun se lookup-taulu on ollut kauhean suuri, että jossain kohtaa saattoi olla niin suuria tauluja, että se ei toi formaatti vaan mahtunut, kaikki formaatti ei mahtunut muistiin, että sitä piti jossain kohtaa sitten murehtia. Semmoistakaan ei tarvitse nykyään enää, kun muistia riittää vaikka kuinka paljon. Mutta tämmöisiä kikkoja voidaan formaatilla tehdä. Ja sitten on ihan vielä loppuun semmoinen, että noita formaatteja voidaan myös sitten suoraan heittää toisenkin erilaisiin proseduureihin. Eli jos mulla on täällä se mun lemppari formaatti tai toi summary-koodi tuolle Cars-aineistolle. Mä oon nyt sitten luonut noista, otas tuohon ekaksi tuommoinen, että se on ilman noita formaatteja. Eli mulla on täällä laskettu perusstatistiikkaa noita autotyypeistä, se on hybridit ja mikä tuo sport utility vehicle ja sedanit ja sportin. Täältä nyt pitäisi laittaa niin, että täällä on tämmöisiä sport-tyylisiä autoja, SUVt ja sitten sportit ja truckit, ne pistäisi niin omaan ryhmäänsä ja sitten hybridit on jotain ekoautoja, että nekään ei kuule, että nämä normaalit autot on sitten vaan toi sedanit ja vakonit, niin niillä on sitten tämmöinen formaatti, niin mä voin täällä luoda sitten tämmöinen formaatti, mikä tietyllä tapaa tekee tämän summauksen tai tämän ryhmittelyn täällä erikseen, ja sitten kun mä otan tuon formaatin tuohon proc-summaryn mukaan, niin se päättää sen, että miten se summari tehdään. Mun on pakko tehdä niin kuin välitaulua, missä mä teen tuon mäppäyksen näiden hybridi, SUV ja sportsia ja näiden muiden arvojen kanssa, kun mä voisin käyttää suoraa formaattia tässä mun raportillani. Eli se summaus tapahtuukin näiden formaattien yli suoraan. Eli päästään tämmöisen välitaulun tekemiseen. Ehkä sekin on semmoinen ohjelmointikikka. Joo.
tämmöisiä. Eikö toi ollut just ensimmäisiä kertoja, kun mä tulin Sassille ja kysyin, mikä tämä formaatti on, ja joku just selitti, että jos esimerkiksi kyselyaineistossa kysytään, että mikä sun ikä on vuosi, jokaisella oli sitten vuosi, niin kuin, että minkä ikäinen on, ja formaateilla pystyy tutkia sitten niin kuin rakentamaan ne ikäryhmät siinä, että niin kuin 0-19-vuotiaat ja mikä Kyllä. ikinä se onkaan. Ja just sitten jos ei se miellytä se tulos, niin sitten voi vaihtaa vähän sitä formaattia vaan ja pistää uudelleen ajoon ja nyt saadaan niin kuin tasainen käyrä. Että Joo, kyllä. Ja kyllähän mun mielestä tuossa Vaijassakin edelleenkin on, jos on niin kuin vähän erityyppisiä arvoja, mutta osa on tosi pitkiä stringejä, niin silloin saattaa olla, ja sitten niitä rivejä on oikeasti tosi paljon, niin siinä saattaa tulla myös isoja hyötyjä, että tehdään formaatti mieluummin siihen päälle. Niin Kyllä. Sillä saa data pysymään kompaktina. Joo. Varsinkin jos jotain mitäkään osoitteita, ihmisten nimet on sitten hirveästi huvita laittaa, mutta joku koodi, tuotekoodit, ne voi olla välillä tosi pitkiä tekstejä, tuotteiden koodit. Joo. Kommentteja. Tuossa tietysti tuli, nyt sä ajoit sen workkiin. Koko ajan, joo. Joo. Että sitten siellä on sisäänrakennettuna joku kirjasto, mikä on pysyväisempi. Joo. Ja sitten, eikö monella on sitten Tailwind ainakin niin kuin sellaiset formaattikirjastot, mitkä ei ole sitten siinä default-formaatissa, vaan ne on levyllä jossain erikseen. Ja niin, erikseen katalogia. Joo, just näin. Sitten tuli semmoinenkin mieleen, jossain kohtaa tarvitsi pyörittää formaatteja paikasta toiseen, niin me otettiin jollakin asiakkaan, että nämä formaatit, mikä mulla nyt siellä on siellä kirjastossa, niin Control-Alt oli tuossa, kun oli rock format, niin Control-Int lukee sen tietyn muotoisen taulun sisälle, mutta me voidaan ladata ne kaikki formaatit sitten taas datasettiin, eli nyt kun ton tuosta ajan, niin kaikki ne, mitä mä tässä on tämän tunnin aikana tehnyt, niin ne on täällä taulussa tallessa oleva formaatteina. Ja tämän voi sitten taas tiputtaa vaikka työasemalle ja siirtää uuteen ympäristöön ja lukea sieltä taas sitten Control-In proseduuran sisään. Saa formaatit helposti siirtyä paikasta toiseen. Tämäkin laitetaan teille nyt sitten muistoksi tästä päivästä. Kerätään näin, laitetaan sinne siellä Agenda-sivulla, siellä Communities, missä näkyy tosiaan tämä ohjelma, niin siellä alhaalla on sellainen kohta, mihin voi tiputella näitä PDF-muodossa, yleensä laitan sitten Agendaa ja noita koodeja ja muita, niin